epäselvää tämä oli, ja vaikka otetaan nämä tästä epäselvyyssyytöksistä oppostiolisä pois, niin ei tätä hyväksi lainsäädännöksi voi sanoa. Vielä jää pureskeltavaa. Kiitos, Ari. Sitten toiseen hallitusta toistaneeseen. No joo, mestareita nämä Ylen C ja sairaanhoitopiireistä suhtautuu kielteisesti hallituksen hallitsemaan noita ihmisten mieleen. Ne laittoi jonkun tommoseen ihme tyypin selittävän ihan tätä paskaa. Niillä oli joku vitu ota kampaus. Ihmiset kiinnittää siihen huomioon, että ne unohtaa kaiken muun olemisen. Miten on nähnyt TV:ssä? Tämäkin TV:ssä oleva Ylellä. Vittu, se on propaganda paskaa. Vittu niitä oikeastaan. Hävetkä.